mulla on ollut onni niin kuin tavata hirveän paljon inspiroivia opettajia oikeastaan niin kuin ihan pienestä pitäen, mutta mä luulen, että se, joka on ollut kaikkein tärkein niin kuin suhteessa siihen, mitä mä nyt teen, että joka mulle niin kuin ihan pikkulapsesta lähti niin kuin näytti, että mitä on olla niin kuin taiteellinen ja mitä niin kuin musiikki noin arkipäivänä merkitsee, niin tämmöinen henkilö on mun ala-asteen musiikkiluokan luokanopettaja Lasse Sellänne Raumalta Tarvonsaaren koulusta, jonne mä menin laskujeni mukaan vuonna 1975. Ja hän opetti meitä sitten tätä musiikkiluokkaa sitten siihen asti, kun me siirryttiin yläasteelle. Ja hän oli semmoinen, joka laulatti siis mikä tahansa tunti. Saattoi keskeytyä siihen, että otettiin nuotit esiin ja ruvettiin laulamaan. Ja mulle jäi siitä ensinnäkin niin kuin rakkaus laulamista kohtaan, että mullahan itsellä ei oikeastaan mitään ääntä, mutta mä niin kuin sen niin kuin laulamisen kautta tavallaan niin kuin sitten pääsin ensimmäistä kertaa niin kuin semmoiseen niin kuin ilmaisuun kunnolla sisään. Ja mä tiedän, että hän inspiroi myöskin muita, että siitä samasta porukasta tuli sitten paljon ammattimuusikoita ja ihan, niin kuin, ihan tuonne niin kuin maailmalle asti lentäneitä, että hän niin kuin niin kuin luovalla ja lennokkaalla tavalla hän koko ajan piti sen musiikin siinä mitenkään pakottamatta ja samalla ilmeisesti pystyi opettamaan meille sitten muutakin, että mä luulen, että mä en ole ainoa, joka olen hänelle kiitollisuuden velassa.